Meillä on Liisa Järvilehto HUSista lasten ja nuorten oikeuspsykologian yksiköstä, joka tulee kertomaan henkisestä väkivallasta siitä näkökulmasta, että miten se näkyy poliisin esitutkinnassa olevissa väkivaltaepäilytapauksissa. Ole hyvä, Liisa. Kiitos, Taina. Kuuluuhan mun ääni nyt hyvin. Hyvä. No niin. Eli kiitos, että saan olla kertomassa meidän yksikön näkökulmasta ja tarkentaisin vielä, että mä kerron tästä henkisestä väkivallasta osana rikosepäilyjä, jotka päätyy tänne meidän yksikköön. Suurin osa rikosepäilystähän poliisi tutkii itsenäisesti ja meille ehkä valikoituu tietyn tyyppiset perheet, minkä vuoksi tämä teema on meillä ehkä vielä selkeämmin näkyvissä kuin kenties kaikissa rikosepäilyissä, joita poliisi tutkii. Mutta voitaisiin ottaa ensimmäinen dia, kiitos. No niin. Joo. Elikkä se, mikä on minusta mielenkiintoista, ja mä mietin tätä, kun tätä puheenvuoroa valmistelin, on oikeastaan se, että meillä ei henkinen väkivalta koskaan esiinny yksinään. Sanottakoon se, että alun perin meidän yksikkö perustettiin tutkimaan nimenomaan seksuaalisen hyväksikäytön epäilyjä ja edes pahoinpitelyepäilyjä me emme selvitelleet, mutta että fyysinen pahoinpitely on ollut osa meidän työtä jo useita vuosia. Ja silti edelleen tilanne on se, että pelkästään tämmöisen henkisen väkivallan epäilyjä ei oikeastaan mulle tullut ainuttakaan mieleen. Mutta sitä esiintyy kuitenkin varsin runsaasti osana kokonaisuutta. Ja jopa semmoisissa tapauksissa, missä psyykkinen tai henkinen väkivalta on ollut vakavaa, on rinnalle usein nostettu joku fyysiseen väkivaltaan liittyvä epäily tai tilanne, jotta se tapaus on ylipäätään saatu tutkintaan ja niin kuin poliisille ja sen myötä meille. Ja voisi sanoa niin, että on ehkä pari tapausta, missä sellaisen henkiseen väkivaltaan painottuva epäily on edennyt oikeuteen asti, joskaan sieltä ei ole tullut tuomiota. Mutta että useimmiten käy niin, että jos se epäily painottuu henkiseen väkivaltaan, niin se ei meidän kokemuksen mukaan näissä meidän yksikön tapauksissa yleensä sitten etene edes oikeuteen asti. Mutta näistä perheistä jää usein huoli sekä meidän yksikössä että muille viranomaisille. Voitaisiin mennä seuraavaan diaan. Ja toinen tärkeä näkökulma on kuitenkin juuri se, että lähes aina henkinen väkivalta on läsnä niissä tapauksissa, jotka meille tulee tutkintaan fyysisenä pahoinpitelynä, seksuaalisen hyväksikäytön epäilynä tai oikeastaan no nämä on ne yleisimmät rikosnimikkeet, mitä me tutkitaan, mutta oikeastaan lähes aina siellä on jossain määrin myös jonkinlaista joko huonoa vanhemmuutta tai jopa jonkinasteista henkistä väkivaltaa. Ja mitä vakavammasta rikosepäilystä on kyse, sitä varmemmin siihen sisältyy siihen lapsen elämän kokonaisuuteen myös psyykkinen väkivalta jossain muodossa. Ja lapsen on usein aika vaikea kuvata tätä kokemaansa psyykkistä väkivaltaa. Se on monesti niin osa sitä lapsen joka päivästä arkea ja toisaalta monilla lapsilla erityisesti niin kuin henkisen väkivallan näiden ilmiöiden osalta on se olo, että hän on jollain lailla osallinen, niin se on jotenkin hänen syytä, niin sitä on vaikea kuvata. Ja lisäksi siihen on harvemmin ulkopuoliset niin selkeästi puuttunut kuin muunlaiseen väkivaltaan, jota lapsi kokee, niin ehkä ei ole sitten sellaista harjaantuneisuuttakaan puhua ja kertoa niistä ilmiöistä sitten siinä vaiheessa, kun lapsi tulee meidän yksikköön kokemuksistaan kertomaan. Ja joskus sitten taas on myös niin päin, että juuri se henkinen väkivalta on se, mistä se lapsi haluaisi erityisesti puhua. Se on se, mikä on jollain lailla ollut erityisen satuttavaa
hänen mielestä tai erityisen loukkaavaa tai on jäänyt erityisen hyvin mieleen. Ja yksi kysymys sitten, kun näitä epäilyjä selvitetään ja siellä on joskus hyvinkin vahvasti mukana tämä henkisen väkivallan aspekti, mutta se ei ole kuitenkaan sen poliisitutkinnan ytimessä, niin silloin me mietitäänkin paljon sitä, että millä lailla ja kuka ottaisi tämän teeman käsittelyyn. Että se tapa, jolla meillä joskus sitten siinä prosessissa henkistä väkivaltaa käsitellään, niin on se, että kun päädytään joissain tapauksissa lausumaan siitä haitasta, joita lapsen kokemat teot on olleet omiaan aiheuttamaan, niin me kuvataan tämä henkinen väkivalta osaksi sitä lapsen kokemaa kaltoinkohtelua ja osaksi sitä hänen niin kuin arkea ja todellisuutta, jotta ehkä lapsen tilanteesta tulisi niin kuin mahdollisimman hyvä ja tarkka kuva lausuntoa lukeville. Ja toisaalta ehkä se ainakin oma ajatus on välillä myös se, että kenties sitten se kokonaisuuden hahmottaminen ja siinä kokonaisuudessa tämän henkisen väkivallan kun hahmottaminen niin saattaisi vaikuttaa esimerkiksi siihen, minkälaisia korvauksia tämä lapsi näistä kokemuksistaan saa. Mutta mä en ole varma, onko se näin, ja siitä ehkä seuraava puhuja sitten osaa kertoa enemmän, että mikä merkitys sillä kokonaisuudella sitten on. Joo, voitaisiin ottaa seuraava. Ja aiemmissa puheenvuoroissa onkin määritelty varmasti sitä, että mitä se henkinen väkivalta on ja kenties todettu tämä, että se ei ole helppoa se määrittely. Mutta erityisesti näissä rikostutkintaprosesseissa, niissä keisseissä, missä henkinen väkivalta sitten on yksi niistä tutkinnan alla olevista asioista, niin se määrittely olisi itse asiassa tärkeää ja se on hyvin vaativaa. Et niin kuin on todettu, niin se semmoinen määrittely, että onko kyse vaan huonosta vanhemmuudesta vai tahallisesta henkisestä väkivallasta, niin se ei ole aina helppoa, mutta että niissä tilanteissa, missä poliisi selvittää, että onko tapahtunut rikos, niin erityisesti tällaisen tahallisuuden ja tarkoituksen arvioiminen olisi tärkeää, mutta samalla hyvin vaikeaa. Harvoin ehkä niissä tapauksissa, jotka meille päätyy, lapsen pahoinvointi tai kärsimys on se ilmeinen tavoite. Et yleensä siellä näyttää olevan taustalla esimerkiksi mielenterveyden ongelmia tai päihteiden käyttöä perheessä tai jotain muuta sellaista, mikä vaikeuttaa sitä oman toiminnan säätelyä. Ja silloin sitä puuttuu ehkä sen tyyppinen tahallisuus, mitä sitten ehkä edellyttäisi sitten se, että vanhempaa vastaan voitaisiin nostaa syyte henkisestä pahoinpitelystä. Ja toinen tällainen teema, mikä ehkä näkyy, on sitten se, että se, mikä näyttäytyy meille henkisenä väkivaltana lasta kohtaan, niin on seurausta siitä, että halutaan ehkä aiheuttaa kielteisiä seurauksia jollekin toiselle henkilölle, ei niinkään sille lapselle. Et esimerkiksi huoltoriidoissa näkee sitä, että tarkoitus on ehkä jollain lailla enemmän tai vähemmän tietoisesti satuttaa sitä omaa entistä puolisoa ja sitten lapsi päätyy kärsimään siinä sivussa. Joo. Ja ehkä niin kuin tosiaan tämä määrittelyn vaikeus korostuu erityisesti meillä, koska lapsen hoidossa tai perheiden hoidossa tai auttamistyössä on ehkä edellytyksiä auttaa perhettä toimimaan paremmin myös ilman, että on käsitys esimerkiksi siitä, että kuinka tarkoituksellista tai tahallista se henkinen väkivalta, jota perheessä esiintyy, on, mutta että meillä on tosiaan erilainen paine saada tietää myös, tai no, tälle määrittelylle. Mennään vaan seuraavaan dioon. Kiitos. Ja teillä on varmaan puhuttu jo paljon siitä, että mitä kaikkea se henkinen väkivalta sitten käytännössä voisi olla. Ja mä ehkä uskaltaisin väittää, että tässä niiden vuosien varrella, kun erilaisia pahoinpitelyn muotojakin meidän yksikössä on selvitetty, niin me ollaan nähty ehkä lähes koko kirjo. Tuossa nyt on listattu erilaisia
tekoja, mitä mulle tuli mieleen, mitä meidän tutkimissa tapauksissa on esiintynyt, niin näitä asioita muun muassa voisi pitää henkisenä väkivaltana. Eli monenlaista on ollut, monenlaista me olemme nähneet, joko niin, että sitä on suoraan pyritty selvittämään, ja se on ollut yksi niistä epäilyistä, jotka on ollut selvitettävänä, tai sitten, että näitä ilmiöitä on näkynyt, kun me ollaan tutkittu jotain ihan muuta. Mennään vaan seuraavaan diaan. Seuraavaksi tulee pari sellaista muokattua esimerkkiä, jotta te näette, minkälaisista tapauksista meillä voi olla kyse. Nämä on tosiaan molemmat esimerkit vähän muokattu, jotta nämä lapset ei olisi tunnistettavissa, mutta esimerkiksi tämmöinen alakouluikäinen poika, jonka käytösoireita ihmeteltiin koulussa ja kotona, ja koulussa sitten lopulta heräsi epäily fyysisestä väkivallasta tätä poikaa kohtaan, jota me selvittelimme. Selvittelyn myötä selvisi muun muassa se, että osa tämän pojan arkea hyvin vahvasti oli tällainen henkinen väkivalta. Hän joutui usein syömään yksin, viettämään aikaa eristyksessä muista perheenjäsenistä esimerkiksi parvekkeella tai omassa huoneessa, eikä pystynyt oikein säätelemään sitä, että milloin hän sai olla muiden perheenjäsenten seurassa. Hän ei saanut pitää yhteyttä biologiseen äitiinsä juuri ollenkaan, koska ajatus oli, että biologinen äiti kokee liikaa empatiaa tätä lasta kohtaan ja tämä lapsi saa ymmärrystä käytökselleen ja se sitten pahentaa hänen käytöstä. Pojalla oli semmoisia anteeksi pyyntörituaaleja, että hän joutui pyytämään epäilyltä ja biologiselta isältään anteeksi juuri tietyllä tavalla. Ne oli semmoisia aika pitkällisiä, no voisi sanoa tosiaan, että anteeksi pyyntörituaaleja, että muussa tapauksessa anteeksi pyyntö ei kelvannut. Ja sitten tätä lapsen käytöstä kuvattiin selkeästi ehkä ongelmallisempana kuin miltä se näyttäytyi ulkopuolisista. Eli saatettiin puhua esimerkiksi, että lapsi varastaa ruokaa, kun tosiasiassa lapsi kävi joskus ilman lupaa ottamassa kaapista ruokaa, kun häntä oli pidetty sitä ennen esimerkiksi siellä omassa huoneessa ruokailun ajan, eikä hän ollut sitä sitten riittävästi sinne huoneeseen saanut ilman, että kävi itse hakemassa. Ja sitten puhuttiin, että lapsi niin kuin manipuloi aikuisia, kun hän saattoi esimerkiksi kieltää leikkineensä kotimatkalla kaverin kanssa, vaikka tiedettiin, että näin oli tapahtunut. Joo, ja tämänkin pojan tapauksessa siis se varsinainen rikosepäily koski tukistusta ja vapauden riistoa, ei tätä henkistä puolta. Seuraava dia, kiitos. No sitten tämä on tämmöinen tapaus nuori. Tämä on oikeastaan yhdistelmä kahden nuoren tarinaa, jossa oli paljon samankaltaisia elementtejä. Eli nuori, jolle tehdään hyvin toistuvasti selväksi, että hän on pettymys vanhemmilleen, hänen tapansa olla ja suhtautua asioihin, se miltä hän näyttää, se mitä hän tekee, on pettymys. Tätä puhutaan myös julkisesti. Yhteydenpitoa kavereihin ylikontrolloidaan ja ylipäätään perheen ulkopuolisiin kaikkiin ihmisiin. On hyvin rajallista, kuinka paljon nuori saa olla yhteydessä, vaikka viestejä lähettämällä, kuinka monta viestiä saa lähettää minnekin ja näitä viestejä luetaan. Nuoren ulkonäköä ja käytöstä arvostellaan myös julkisesti. Nuori on psykiatrisessa hoidossa tai hänellä on sen tasoisia oireita, että on arvioitu, että pitäisi olla psykiatrisessa hoidossa, mutta niitä nuoren oireita vanhemmat sitten vähättelee tai pidetään nuoren pelkoja ja oireita huomionhakuisuutena. Kielletään käymästä psykiatrisessa hoidossa, koska ajatellaan, että se vaan pahentaa tätä nuoren käytöstä ja huomionhakua ja koulukin kärsii. Ja sitten toisaalta syyllistetään nuorta vanhemman pahoinvoinnista ja sanotaan, että se nuoren ongelmallinen käytös on se, miksi sitten taas vanhempi voi psyykkisesti ja ehkä somaattisestikin huonosti. Ja pelotellaan nuorta nuoren kotieläimen tappamisella, jos nuori ei toimi
asiallisella tavalla. Näissäkin molemmissa keisseissä tutkinnan alla olevat varsinaiset rikokset tai varsinaiset siinä mielessä, että ne on ne, mitä me tutkittiin virka-apupyynnön perusteella poliisilta, oli siis tukistaminen, potkaisu, läpsiminen ja kiinni tarttuminen käsivarteen satuttavasti. Näitä tuossa dialla näkyviä teemoja emme tutkineet, mutta ne tulivat ilmi tässä keississä. Eli ehkä näissä kuvastuu se ristiriita, mitä meidän yksikössä monesti koetaan, että täällä näissä tapauksissa me nähdään monenlaisia varsin graavejakin henkisen väkivallan muotoja ja vieläkin enemmän lievempiä, mutta ne ei ole varsinaisesti meidän huomion kohteena ja välillä on epäselvää, että kuka niistä sitten ottaa koppia meidän prosessien jälkeen. Lastensuojelu on monesti prosessien alussa mukana, mutta ei aina lopussa. Ja vaikka olisi, ei aina ole varmuutta, että kuka näiden lasten kanssa näitä teemoja sitten varsinaisesti käsittelee. Mutta näin ne näkyvät meidän yksikössä. Kiitos.